как-то не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки играет там? Soevistö ja Pikkuherkko. Jose and Mafia. Mafia, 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 mafia. Lapset joulupukille ja tontuille. Ja joulumaavit, älä soittele mulle, mä oon varattu. Evilstö on joulupukki ja pikkuherkkopukin apulainen. Kun pojat pamattavat savupipusta sisään, on luvassa joulu hieman erilainen. Pikkuherkko kaataa kuusen, kun ei näe eteensä lakin alta. Kun pukin asut oli loppu, vuokraamosta näyttää stö apinalta. Herkko nostaa kuusen ja lähtee hamuramaan joulupöytää kohti. Syönkö piparkakkutalo vai joulutortut, pikkuherkko pohti. Sillä aikaa nopea refleksistö tekee selvää pöydän antimista ja kiipeää katolle katsomaan, onko palot kiinni vielä lautasantennissa. Tää on ihan perseestä ton ajan. Erittäin hyvin sanottu. Sieltä Petteri punakuono, kuinka ei mitään hätää. Löydettiin kattoon laattojen välistä stässi jäkälää. Suivaantunut pieni herkko odottaa stöötä piilossa joulukuusen takana. Stöönsä astuessa sisään heittää niin ja tyylisesti heittotähti tortulla. Tähden muotoisilla pipareilla ja vahingossa Lapin puukolla. Mutta onneksi joulupukki on tunnettu pehmustetusta mahasta. Puukko osuu siihen ja yksi torttu suoraan suuhun. Ei hassumpia, sanoo Stö kun maistaa luumuun. Luuleeko toi äijä, että tästä tulee kellekään mitään joulua? Ei luule. Ei itkeä saa, ei meluta saa. Joku voi tulla ikkunan taa. Eviskö jo matkaan käy, vaan ei pikkuherkkoa näy. Nyt nimien kirjaa merkitään taas. Kuuma vai kiltti, ajatelkaas. Eviskö jo matkaan käy ja pikkuherkkokin löytyy. No tehdään joulua kotiin! Sellaiset pyllyä.